Joo, Penttihän muistaa, onko mä kertonut 97 mä tämä haji Utajärvellä. Kyllä se oli vissi semmoinen kuluneen näköisenä siellä. No se oli semmonen raato, se lavetilla minä toin ja Joo. se oli ja sitten kunnostettiin ja naapurista sai sitten ostaa sitä Leskelästä nämä lokaasuojat, onkohan tämä tankkikin, siinähän oli se 5.3 se korkea malli. Niin siitä osia kaikki. On se samanlainen tankki. Samanlainen, mutta tämä oli, että sitä ei ole pieksetty tämä, kun se oli. Niin on siinä yhden seipään jälki tuossa, sitä on vissiin vähän. Se on jäänyt kiinni, niin se on sieltä. Ennenhän oli semmoinen malli, kun ne hevoset oli, niin ne pieksettiin sitten aina ja niin ne. Minäkin nähnyt kerran, kun on heinäseipäällä. Sitten tuli nämä traktorit, ne jatko samalla lailla noitumista ja pieksivät niin kuin hevosiakin. Nehän oli sota-aikana saksalaiset ihmetellyt suomalaisia näitä sotilaita, että kun niillä hevosmiehet, että kun ne kahden nimisiä hevosia vaan, että miten ne tuntee ja tietää. Ei ollut kuin S-llä alkavia ja B-llä alkavia hevosia. Pieksivät niitä. Kyllä. Mulla oli pakko hakea, ei sitä lävittynyt ajaa, niin viime viikolla. Sakothan ne saa. Joo. Nämä on tuosta Hakaraktorista. Ei ole ihan yleinen, kun sehän kun nykyään etupyörän noissa nelivetoissa. Kyllä se pikku napomista oli, koko kevät talvi meni oikeastaan, vaikka tämä vieläkin olisi tekemistä, niin meni. Joo, se piti hankkia. Alkuperäismallia vai? Eihän tämä on vähän niin kuin tuunattu, ei tämä ole alkuperäinen malli ollenkaan. Joo, niitä on niin vaikea aina löytää. Ei niin, eikä näissä sillä tavalla traktoreissa taida olla sitä, että se ihan alkuperäinen. Onhan niin kuin tuo ehkä on aika alkuperäinen, siinä se valvetti siinä vieressä. Tuohon me pikkuinen. Kyllä. Jokkona tämä on purkanut avaton. Ei ole purettu, kyllä tämä vähän niin kuin. No koneremontti me tehtiin tähän, männät ja sylinterit uudet. Ja tässä oli semmoinen vika viime kesänä se vanhassa mallissa, niin tuolta oli se öljypumppu tukossa. Niin sehän ei saanut voitelua ja se leikkasi kiinni. Sehän pitää tuolta aina silloin tällöin aukaista. Niin se pitää tehdä ja puhistaa. Mutta vieläkin olisi pitäisi simpukka käydä läpi. Sitten muutamia vuotoja. Monta kertaa Lappi. No on siinä vähän liian paljon. No pikkasen on liikaa. Sehän kuuluu kuule kuvioon sitä, kun tommosella ajaa. Aurausta laitoin vähän liian paljon, nyt se sitten rupeaa läpättää. No pitäisi vähän laittaa. Pitäisi pallauttaa se pois. Nesteekö ne tästä lasketaan alas? Joo, nesteet, joo. Ja. Onko vaihe? On päällä. Sun pitää mennä tähän istumaan elää. Tämä käynnistetään aina Kyleestä. Pitääkö olla ykkönen tähän? Pistäkää vappalus. Pani, pitäisi olla. Katoppa. Sehän lähti käyntiin. Joo.
Antaapa käydä vähän aikaa. Vähän käypi huonosti, pitäisi vielä nuo suihkut käyttää tuolla. Isoisella on pitäisi käyntillä, että Joo. tuolta sahauttaa koko aku, että parempi latautua Niin, heti niin. eikä palaa tarkkaan. Tästä ne hakijat tuolta meidän osaamista. Mulla on autossa se laukku, se kylmälaukku. Tuohon kylmä tuossa torin laatikko, sillä No niin. Taitaa tuohon rillin viereen, niin sen saa aina. Otatko maksanut? Ei se voi ottaa. Välillä käy hyvinkin aina yhtään tuolla. Se ei lähde toinen tämä. Koitapa nyt tässä heikompi. Se on vaan terällä mä tuntenut. On. Jo siinä on se vika. Joo, niin. Korillakin tuo mauri. Vähän korjaampa kyllä. Totta se on Aimolla ajojäljen. On se kunnossa. On kyllä perukalla. On. Se on perälevy. Sen kyllä on nyt hakijattua. Ei tullut ajateltua. Taisiko sitä Aimonkin nyt tässä kyllä kysyä? Se on Oulussa. Onko se puhelimella tavoitettavissa? On se varmasti. Mä en tosta monta minuuttia alusta rinnyttänyt sitä. Mennäänkö nää sammuttais? Sammuta. Pannaanko jo hanakin ja Pakki. Ja meillä ei ollut virta-auvain paikalla. Niin kerropa vähän tästä taustasta. Tämä on 65 vuosimalli ja Ja sinä oot kuka? minä olen Pyykkö Väinö. Ja mistä päin? Kylmälän kylästä lähtöisin. Täällä asustelen nyt. Joo. Tämä tuli serkkuille naapuriin silloin, kun ne oli itse polvenkorkkunen ja se on siinä ollut. Ja sitten mulla tämä on ollut joku parikymmentä vuotta. Onko tää ollut täys toimintakuntoinen koko ajan? On. Nyt hajimme tästä justi. Se on talve ollut siellä kuusen alla, kun syksyllä tein halakoita. Naapurissa oli aina ohi meni, kun oli itse pikkupoika ja nyt se on mulla sitten. Joo, elikkä ja se... olipa kerran, että sanon sille, että kun et tarvi enää, niin anna mulle tuon rattori, niin se sanoi, että sitä ei hävitetä millään. Paljonko piti antaa? No 5000 markkaa markka-aikoina. Ja Joo. kaikki vehkeet tuli mukana sitten. Mutta Oot ollut tyytyväinen? Oo. ehkä mitä minä sanon. Elikkä onko sulla maatalouskäyttöä täällä? Ei oo, kun ihan harrastus. Joo. Tiedätkö? Pikkupuun tekua ja semmoinen. Nyt oli mettässä tukki katkenut vierestä, niin oli tähän viereen puonut latva, niin ei ollut onneksi. Tuli Niin. traktorin päälle. Joo.
Eli tää on ollut sulla montako vuotta? Tämä on ollut mulla ainakin 15 vuotta, jos ei 20. Ja joka kesä käytetään, talvellakin? Kesä ja talvella, joo, kyllä. Tämä on ollut, ei tässä ollut mitään oikeastaan ongelmaa. Silloin yksi sylinteriputki oli vuotanut, kun kauan seisonut. Niin sen laitoin ja sitten rengasti ja en ole sitten tehnyt. Väistä pikkusen. Sen jälkeen ei ole tarvinnut tehdä, niin se on ralakattanut parikymmentä vuotta. Niin. Ja semmonen. Toimintakuntoinen kampe? Tämä on toimintakuntoinen, ei ole mitään. Ja en ole koskenut siihen, koska se menee oikeastaan pillaan tuo, jos sitä pian maalla, kun se on ahavoitunut niin itteni mukana. No niin. Pienestä asti. No eihän sulla vielä harmaata. No ei. Joo. Kukas sinä oot? Minä olen Leinosen Juhani. Niin, no niin, mukava nähdä. Ja sulla on tämmönen 165 massikka. Kyllä, 10 vuotta ollut. Et ole vissiin uutena ostanut? Ei, 10 vuotta ollut ja kovassa käytössä, että nyt on niinku eläkepäiville jäänyt ja nyt on vähän viksattu. Joo. Tuotu kirkolle näytettävä. Oot pakoputken maalannut ja... On tätä vähän viksattu. Viksattu ja laitettu. Elikkä tää on sulla Hyvässä kunnossa. päiväkäytössä? Onko? Joo, ei tämä enää oikeastaan ole. Tämä on nyt tämmöisessä... Niinku harrastuksena? Niin, joo. uudempi traktori. Korvannut. Niin, että sulla on useampi kone? Joo. Montako? Pari traktoriahan sitä pitää vielä. Et se on niinku maatalousyrittäjällä, että kone jätetään siihen, siellä on vehkeet perässä, otetaan seuraava kone vierestä ja taas se viedään jonnekin. Joo. Paljonko kärsit? Tästä? Niin, silloin kun ostit. 12 000 markkaa. 12 000? Markkaa. No, tuossa oli toi International, niin se oli ollut 5 tonnia. Joo. Markkaa aikaa. Kyllä. Ja oot ollut tyytyväinen? On, tosi hyvä rasturi. Tosi hyvä rasturi. Elikkä sä oot entisöinyt tätä? Minä oon tätä vähän niinku entisöinyt. Maalannut? Niin. Maalannut pääasiassa, muuten tämä on hyvä kokonaisuus. No niin, kerropas ensinnäkin, että kuka sinä oot? Ruonala Arjola. Ja asustat Muhoksella. Joo. Ja sulla on tämmönen Valmetin 20 piikkilangan kiristäjä. Tämähän ei ole enää kiristäjä. Eikö tää? 15? Tämä on katkaisija. Eikö joo? Kyllä. No, hyvä, että tuli sekin sitten selvitetty. Kerropa tästä historiasta. Tämä on uutena äiti-isä ostanut 57 vuonna. Ja sitten tämä on ollut hukassa muutama 15 vuotta tuossa välissä. Niin. Tai tavallaan tiesi missä se on, mutta se sitten yksi kaveri se joku vuosi sitten pelasti ja laittoi kuntoon ja sitten siitä porukalla ostettiin pois. Paljonko maksoi? Et saihan sitä maksaa useamman tonnin. Markkoja vai euroja? Euroja. Oho! Katohan. Tuossa oli nimittäin, onko se 15 tonnia markkoina toi? No, ei sillä hinnalla. Joo. Historia maksaa. Niin, tai ainakin ne sanoo, en tiedä, mutta kyllä tämä on tietenkin paljon maksaa siinä se tunnearvo. No se on varmaa. Sitten se, että niin, mitä kaikkea sä täällä pystyt tekemään? No ei kattalla viititty tekään paljon mitään tehdä. Mutta siis mitä pystyisit? No esimerkiksi talvella lunta auraamaan ja kesällä kyntämään, karhimaan, Niin. niittämään. Niittokonehan tähän tulee sivulle, niin se on tosi hyvä niittää, kun se on tuossa silmiässä koko ajan. Kyllä. No se kamppakone tossa. Joo. Eli ennen vanhainen systeemi niin kuin oli hevosillakin. Että... Niin ja ryskiä pystyisi pyörittämään tai esimerkiksi sirkkeliä. Niin. Sitten siellä on laskeva toi... Hydraulikka. Niin. Tässä on jo hydraulinen nosto. Kyllä. Bensa petroli, mutta nykyään kun ei petrolia saa, niin bensalla ei. Niin se on pelkästään. Mutta millä sä saat koneen lämpimäksi? Niin että se pystyy sitten bensalla käymään. Eikö petrolia ei saa? Eikö petrolia ei saa? Niin, sen mä tiedän. Bensalla ajetaan nyt. Elikkä se lähtee käymään vaivatta. Bensalla lähtee, mutta ei petrolilla varmaankaan kylmä. Eikö niin, anteeksi joo. Siis bensalla lämmitettiin ja petrolilla ajettiin, näinhän se meni, kyllä. Muistin vaan väärinpäin.